Meidän aiheena tosiaan tänään asiakaskokemuksen johtaminen kovassa kilpailussa ja miten ennakoivilla mittareilla voisi saada siihen apuja. Mun nimi on Sara Toivakainen. Mä vedän meillä Kentinellä asiakaskokemuksen johtamisen projekteja, jossa me autetaan meidän asiakkaita kasvattamaan kilpailuetua erityisesti niin kuin asiakaslähtöisen liiketoiminnan kehittämisen kautta. Ja tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Aku Siekkinen. Kentinelillä mukana kehittämässä ennakoivaa analytiikkaa, sen hyödyntämistä ja sen myötä sitten tuotekehityksessä mukana. Ja tämän lisäksi teen myös asiakasprojekteja. Jos näkyy mun Twitter-tunnuskin, niin sitä kautta voi halutessaan myös kommentoida. Tai jos ei nyt tässä esityksen aikana näihin vastailee, niin voin ainakin palata asiaan myöhemmin. Mä kerron muutamalla sanalla ensin Kentinelistä, että mistä me tullaan ja mennään sitten asiaan. Kentinel on vuonna 2002 perustettu suomalainen yritys. Tässä ollaan 15 vuotta toimittu laadun johtamisen parissa. Meitä on tuommoinen reilu 100 henkeä ja tällä hetkellä jutellaan täältä Espoosta, jossa meillä on pääkonttori. Sen lisäksi meillä on Suomessa Tampereella toimistoja ja toimitaan myös Saksassa ja sitten tuolla Amerikan markkinassa. Meillä on muutamia erilaisia palveluita, joissa kaikissa on oikeastaan pohjana tämä sama menetelmä, josta me tänään puhutaan. Ja meidän palvelut keskittyy laadunvarmistuksen lisäksi strategiseen muutosjohtamiseen ja hankkeiden hyötyjen johtamiseen ja sitten tähän asiakaskokemuksen johtamiseen. Ja tuossa näkyykin muutamia meidän isompia asiakkuuksia, mutta tämmöinen keskisuuri suomalainen kasvuyritys. Joo, tosiaan niin kuin Sara sanoi, ollaan tänään puhumassa asiakaskokemuksesta ja data-analytiikasta. Ja miten sitten data-analytiikan avulla saadaan asiakaskokemuksen johtamiseen ennakoivaa otetta. Me lähdetään siitä liikkeelle, että otetaan vähän kontekstia, että miksi me puhutaan tästä ja miksi se on tärkeää. Jonka jälkeen sitten syvennytään vähän, että mistä se asiakasarvo ja liiketoiminta-arvo oikeasti muodostuu. Siitä sitten edetään tunnistamaan ennakoivia mittareita ja datalähteitä, joita sitten voidaan hyödyntää kehityksessä ja johtamisessa. Jees, me vedetään tämä slaideilla tämä esitys ja eiköhän siitä lähdetä liikkeelle. Asiakaskokemus on tänä päivänä tosi, voisi sanoa jopa trendikäs aihe ja on ollut sitä jo muutaman vuoden. Tänä päivänä voisi sanoa, että yli 70% suomalaisista yrityksistä on valinnut asiakaskokemuksen kaikista tärkeimmäksi strategiseksi painopistealueeksi. Ja mistä tämä johtuu, niin tulee siitä, että asiakaskokemus on aidosti tämän päivän keskeisin strategisen kilpailuedun lähde. Monet yritykset tekevät tämän asian suhteen paljon kehitystoimenpiteitä ja pyrkii sitä aktiivisesti parantamaan, mutta totta kai siinä tulee se puoli myös esiin, että kun kaikki yritykset on tunnistanut tämän tärkeäksi ja tekee tämän asian tiimoilta paljon, niin pitäisi pystyä tekemään jotain kuitenkin eri tavalla kuin muut, jotta oikeasti hyödyntää tai saada realisoitua se kilpailuetu muihin nähden. Tässä on muutamia sellaisia asioita, mitä me on huomattu tuolla asiakasrajapinnassa tai meidän asiakkaiden kanssa, että mitä se asiakaskokemuksen johtaminen tänä päivänä tai minkälaisia haasteita siinä on. Ja ensimmäisenä se, että hyvin usein tuo asiakaskokemus on, niin kuin, kuten tuossa mainitsin, niin nostettu tosi tärkeäksi asiaksi, mutta sen yhteys liiketoimintatavoitteisiin on usein vielä aika epäselvä, koska ei ehkä ymmärretä tai ei ole pystytty tunnistamaan niitä syy-seuraussuhteita näiden kahden asian välillä. Että tavallaan nähdään ja ymmärretään ehkä se yhteys, mutta se, että miten se realisoituu, niin se on vielä epäselvää. Harva kuitenkaan haluaa asiakaskokemusta kehittää vaan siksi, että se on niin kuin kivaa tai hauskaa, että kyllä kuitenkin aidosti liiketoimintahyötyä siinäkin tavoitellaan. Sitten NPS, joka on varmaan yksi maailman käytetyimmistä asiakaskokemuksen mittareista, niin se on tullut pisteeseen, jossa tavallaan isojenkin yritysten johto on vahvasti ostanut sen ja sitä mittaa lähes jokainen yritys. Sitä seurataan paljon, mutta tavallaan se, että mitä sen avulla oikeastaan voidaan tehdä, mitä se kertoo. Se on aika kuumemittarimainen mittari ja lisäksi kertoo myöskin tällä tavalla niin kuin
peräpeiliin katsoen vähän, että miten me on onnistuttu. Sen perusteella on aika hankala aidosti johtaa, tietää, että mitä meidän pitäisi tehdä tai seurata toisaalta niiden tehtyjen toimenpiteiden vaikutusta. Etenkin isoissa yrityksissä asiakaskokemus tuppaa myös olemaan aika siiloutunut. Ja sen vuoksi tämmöinen kokonaisnäkemys siitä asiakaskokemuksen johtamisesta usein puuttuu, koska se on siiloutunut sinne yrityksen eri yksiköihin ja tota noin, niin semmoinen yhteinen punainen lanka on usein harmittavankin hatara. Ja ehkä vielä toi data on semmoinen, mikä paljon nousee, että kun mitataan paljon ja on hyvin paljon erilaisia datalähteitä, niin sitten yritykset on siinä tilanteessa, että on haastava löytää sitä niin kuin olennaista dataa sen päätöksenteon tai johtamisen tueksi. Et kun sitä on paljon, niin tunnistaa se, että mikä tässä aidosti on se, mitä me tarvitaan ja minkä pohjalta me voidaan jotain tehdä. Mutta tässä varmaan pystyttäisiin hyödyntämään semmoista oikeanlaista analytiikkaa. Kyllä joo, tosiaan kun yrityksillä on jo hyvin paljon kerättynä, niin olisi tärkeää, että eka tunnistetaan se, että mikä on se tärkeä tieto, mikä on se oleellinen ja hyödyllinen. Et me tarvitaan analytiikkaan kumminkin se oleellinen ja hyödyllinen tieto, että ihan mistä tahansa sitä ei voida lähteä kehittämään. Sitten ihan niin kuin data-analytiikan näkökulmasta olisi tärkeää, että se data myös niin kuin olisi yhdessä paikkaa. Sitten sitä on helpompi lähteä tutkimaan ja tekemään pidemmälle sitä tutkimusta ja muutenkin niin kuin koneoppimismallia ja tekoälyn käyttämistä. Mutta sitten tästä koneoppimisesta olisi sen verran Anteeksi. haluaisin sanoa, että kaikki päästään. Tässä tulee kysymyksiä, kenen tekemä tutkimus on milloin tehty ja millaisella otoksella? Aivan, tuota täytyy muuten scrollata alaspäin, ne ei näkynyt meille. Näistä tutkimuksista, niin niitä tuntuu olevan aika paljon ja tuossa, mihin mä viittasin nytten, niin oli ehkä niin kuin useamman eri tutkimuksen perusteella, mutta mitä voisin nyt ainakin tässä mainita, niin tuossa CXPA Finlandin tekemä tutkimus julkaistiin tässä tänä syksynä ja sitten toinen, koska en tykkää luottaa yhteen tutkimukseen, niin toinen kyselytutkimus oli sen asiakaskokemuksen tila 2017. Molemmat löytyy itse asiassa Googlesta ja mä hyvin mielelläni voin ne vaikka tähän linkata tähän chattiboksiin loppupuolella. Mä en lähde nyt niitä etsimään, mutta sellaiset oli tässä nyt niin kuin viimeisimpänä mielessä. Ja noissa otantaa molemmissa oli vastaajajoukko noin semmoinen 70 ja tavoiteltu top 500 yrityksiä Suomessa. Että näitä tutkimuksia on paljon ja niissä ehkä kannustan sellaiseen hieman ristiin katseluun, että ne kertoo aina vähän erityyppisestä näkökulmasta samaa asiaa. Joo. Joo, tosiaan ihan vain, että kaikki päästään samalle tasolle, että mitä tämä koneoppiminen on, niin tavallisesti tietokoneelle annettu niin kuin ihan vain ohjeet, mitä sen pitää tehdä. Tapahtuu joku asia, niin sitten, että miten siihen sitten ehkä reagoidaan tai mitä sitten pitää tehdä. Mutta sitten tässä koneoppimisessa on ihan erilainen strategia, että me annetaankin tietokoneelle esimerkkejä, joista se sitten keksii tai kehittää sen johtopäätökset, että mitkä siellä vaikuttaa toisiinsa. Ja tämä on todella niin kuin fiksu tapa, koska toi ihminen ei välttämättä pysty käsittelemään sellaista määrää tietoa, mitä sitten taas tietokone pystyy. Ja sitten tekee siitä tosi tehokkaan työkalun. Sitten tosiaan esimerkkinä haluaisin tällaisen Watson-tekoälystä kertoa, että IBM tosiaan kehittänyt tämän. Ja tämä nykyään toimii lääkäreiden avustajana tuolla sairaaloissa. Ja siis pääasiassa se kehitettiin aluksi, että tunnistetaan keskosten verenmyrkytystä ja sen ennakoimista. Ja se onnistui itse asiassa yllättävän hyvin, mikä on niin kuin todella yllättävää, että 93% tarkkuudella 24 tuntia ennen kuin puhkeaa. Mutta tässäkin on se tärkeintä, että se kertoo NS-mielipiteensä niin kuin asiantuntijalle, joka nyt on lääkäri tässä tapauksessa, eikä tee sitä päätöstä. Eli se on suurena tukena siinä. Eli tosiaan tekoäly tulossa nyt vähän kaikkialle, ja sitä voidaan hyödyntää monessa monessa eri tilanteessa.
tärkeimpänä, että se on vain tukena tällä hetkellä, koska se ei ikinä voi olla täydellinen ja vaikeaa sitten luottaa ehkä tietokoneeseen. Tärkeimpänä, että lääkäri tekee sen päätöksen, että on se asiantuntija siellä tekemässä sen oikean päätöksen, että mitä tehdään. Hyvä. Katsotaan, tämä oli tällainen mindsetin asetus, mitä me puhutaan asiakaskokemuksista, me puhutaan data-analytiikasta ja tekoälystä, ja katsotaan, että mitä me voitaisiin saada aikaan, kun yhdistetään nämä kaksi asiaa. Ja edetään sillä tavalla, että mietitään ensin sitä, että mistä se asiakasarvo ja liiketoiminta-arvo oikeasti muodostuu. Tämä on sellainen kysymys, mikä jokaisella yrityksellä varmasti on ollut monella tavalla mietinnässä ja tutkinnassa. Ja tämä on niin kuin erittäin tärkeä ja hyvä lähtökohta, että on ymmärrettävä, mistä se asiakasarvo ja siitä kumuloituva liiketoiminta-arvo yrityksellä aidosti muodostuu. Meillä on tämmöinen menetelmä tähän, joka on kehitetty Aalto-yliopiston kanssa tutkimusyhteistyössä. Ja tämä menetelmä perustuu systeemiajatteluun ja systeemiteoriaan. Ja ero on niin kuin huomattavasti prosessimallista. Tämä on sellainen menetelmä, me kutsutaan tämä arvonluontimalliksi, jossa pyritään ymmärtämään se kokonaiskuva ja näkemään, tunnistamaan ne syy-seuraussuhteet, jotka asiakasarvon synnyttää ja jotka siitä kumuloi liiketoimintahyötyä. Pyritään niin kuin visualisoimaan ne asiakaskokemuksen synnyttävät syy-seuraussuhteet. Ja se, että minkä takia näin, niin pyritään aidosti hahmottamaan ja tunnistamaan siinä isossa kuvassa se systeemi ja sen kausaliteetit. Tämä johtuu siitä, että tässä niin kuin perusteena ehkä se, että ihmisaivot on oikeastaan aika rajoittuneet ymmärtämään tämmöisiä asioiden välisiä kausaliteetteja. Normaali raja normaalille ihmisille on sellainen 5 syy-seuraussuhde askelta, mitä me pystytään aivoissamme miettimään. Ja nyt tämän menetelmän avulla pystytään tuomaan siihen semmoinen visuaalinen esitystapa, joka takaa ennen kaikkea yrityksissä yhteisen ymmärryksen siitä, että mistä meidän tuottama arvo ja hyöty asiakkaalle ja meidän liiketoiminnalle muodostuu. Eli saadaan tavallaan yrityksen eri osa-alueet, aika eri roolit ja eri puolet näkemään asiat samalla tavalla ja luotua sen yhteinen ymmärrys yritykseen. Ja kaikille ymmärrys siitä myös, että miten se minun oma tekeminen, minun oma rooli vaikuttaa tässä kokonaiskuvassa tai että miten mikä on minun työni merkitys meidän koko yrityksen asiakaskokemusta ja liiketoimintatavoitteiden saavuttamisessa. Ja tämä on myös sellainen menetelmä, jonka kautta pystytään tunnistamaan sitä, että mitä meidän oikeastaan pitäisi mitata, jotta me voitaisiin tätä hommaa myöskin johtaa. Ja mulla on tässä nyt pari esimerkkiä siihen liittyen, että käydään tätä systeemiajattelua ensin tämmöisen hyvin arkipäiväisen esimerkin kautta ja katsotaan sitten, että mitä se on ollut yhdessä meidän keississä. Eli jos nyt ajatellaan tällaista pankkitilin saldo-asiaa, meille tuttu jokaiselle. Ja se, että kun pankkitilin saldo kasvaa, niin se käytännössä kasvattaa tilin korkotuottoa. Eli silloin tämmöinen sininen nuoli kuvaa sitä näiden kahden asian samansuuntaista vaikutusta. Pankkitilin saldon kasvaessa korkotuotto kasvaa. Ja kun korkotuotto kasvaa, se edelleen kasvattaa pankkitilin saldoa. Eli tässä on oikeastaan tällainen suljettu systeemi. Näin avoinen tilannehan harvoin kuitenkaan on, että pankkitilin saldo vaan loputtomasti kasvaisi, vaan siellä on myös tämmöisiä ulkopuolisia vaikuttimia, eli ajatellaan esimerkiksi kulutusta. Se, että me kulutamme rahaa, se pienentää meidän pankkitilin saldoa. Jos toisaalta taas, jos kulutus pienenee, niin pankkitilin saldo voi käytännössä lähteä jälleen kasvamaan, eli toi punainen nuoli kuvaa vastakkaissuuntaista vaikutusta. Ja haluan vielä korostaa sitä vastakkaisuutta, että ei negatiivista tai huonoa vaikutusta tai mitään tällaista, vaan nimenomaan vastakkaissuuntaista vaikutusta. Ja nythän meillä on tässä suljetussa systeemissä tavallaan jo tämmöisiä ulkopuolisiakin vaikuttimia, kuten tuo kulutus. Ja varmasti tarvitaan joku tämmöinen tasapainottava elementti, kuten esimerkiksi tulot. Ja tässä on nyt
esimerkki tämmöisestä hyvin arkipäiväistä systeemistä, johon varmasti voitaisiin niin systeemiä kuvata paljon pidemmällekin ja avata tavallaan paljon enemmänkin, mutta tämän tarkoitus nyt ensisijaisesti havainnollistaa, että miten tätä arvoluontimallia luetaan. Eli sininen nuoli kuvaa samansuuntaisia vaikutuksia, punainen nuoli vastakkaissuuntaisia vaikutuksia ja tarkoituksena hahmottaa systeemiä sen kokonaiskuva. Nyt kun mietitään tätä sitten samaa menetelmää niin kuin laajemmasta perspektiivistä ja mietitään sitä asiakaskokemuksen johtamisen kautta, niin malli voi näyttää esimerkiksi tältä. Tässä on itse asiassa semmoinen Sanoma Media Finlandin Helsingin Sanomien digipalvelun, eli HS Digin tutummin, niin HS Digin arvoluontimallista tehty. Tämä on kylläkin tämmöinen niin kuin vähän generalisoitu ja yksinkertaistettu esimerkki, mutta siitä, että miten tämmöistä jo kompleksisempaa asiaa voitaisiin kuvata ja avata niitä syy-seuraussuhteita täällä asioiden takana. Ja nyt mulla ei valitettavasti ole pointteria, niin mä koitan kuvata tätä mallia kertomalla, mitä täältä löytyy, mutta paha täältä. Lähdetään liikkeelle sillä tavalla, että tässä hyvin keskellä ylhäällä vihreällä pohjalla on journey, eli asiakaspysyvyyden tai asiakaspidon mittari itse asiassa tässä tapauksessa. Ja sitten siitä oikealle vieressä punaisella pohjalla on revenue from mobile services, eli tässä tapauksessa liikevaihto. Ja nyt nämä kaksi asiaa, asiakaspysyvyys ja uusi liikevaihto, on ollut tässä tapauksessa HS Digin kaksi keskeisintä strategista tavoitetta, nimenomaan liiketoimintatavoitetta. Eli kasvattaa asiakaspysyvyyttä ja kasvattaa liikevaihtoa ja tilaajamääriä. Ja nyt nämä on se lähtökohta, mistä tätä systeemiä lähdetään hahmottaa. Ja juurikin sen takia, että mehän ei niin kuin esimerkiksi asiakaskokemusta haluta itsessään optimoida, vaan sen takia, vaan siellä taustalla kuitenkin on se, että pyritään liiketoimintahyötyä saavuttamaan. Ja nyt nämä kaksi keskeisintä liiketoimintatavoitetta tässä tapauksessa on sitten purettu syy-seuraussuhteisiin ja tunnistettu niitä kaikista tärkeimpiä ja keskeisimpiä tekijöitä ja syitä, millä näitä tavoitteita voidaan lähteä optimoimaan ja saavuttamaan. Siinä keskellä on asiakaskokemus. Ja nyt jos tuosta keskeltä lähdetään sitten tämmöinen esimerkki vaan, että jälleen viestää, että miten tätä mallia luetaan ja tulkitaan ja miten tämä tulee ymmärtää, niin jos sitä keltaisesta Customer Experience-keskustasta edetään ylöspäin, niin se, että asiakaskokemus paranee, niin se edelleen parantaa meidän asiakastyytyväisyyttä. Ja kun asiakastyytyväisyys kasvaa, niin se lisää ja kasvattaa yleensä yrityksen brändiarvoa ja mainetta, mikä edelleen kasvattaa myöskin asiakkaan odotuksia, eli edelleen tullaan sinisellä noilla nyt jo vähän luuppia alaspäin. Asiakkaan odotuksiin tässä vaikuttaa muun muassa se, että mitä kilpailijat tekee ja miten markkina kehittyy, ja se, että asiakkaan odotukset kasvaa, niin silloin ne on haastavampi tavoittaa, eli asiakkaan odotusten kasvaessa käytännössä niiden kohtaaminen vaikeutuu, ja tällöin tullaan punaisella nuolella, eli nämä kaksi elementtiä menee nimenomaan päinvastaisiin suuntiin. Mikäli taas asiakkaan odotukset pienenisi, niin ne olisi helpompikin vastata tai kohdata. Silloin, kun asiakkaan odotuksiin kuitenkin onnistutaan vastaamaan ja onnistutaan kohtaamaan ne, niin se edelleen kasvattaa asiakaskokemusta. Eli tästä syntyy tämmöinen luuppi niin sanotusti. Tämä arvonluontimalli on jo se piste, joka useimmiten on yrityksille semmoinen iso oivaltamisen ja oppimisen kohta, koska nähdään nimenomaan se kokonaiskuva ja saadaan tämän avulla se yhteinen ymmärrys organisaatioon luotua. Ihmiset näkee tavoitteet samalla tavalla ja näkee, että miten niihin voidaan päästä. Mutta tästä lähdetään sillä tavalla eteenpäin, että lähdetään tunnistamaan niitä kaikista optimaalisimpia syy-seuraussuhdereittejä. Eli kun kaikkea ei voida mitata kerralla eikä kaikkea voida johtaa kerralla, niin tulee pystyä priorisoimaan kehitystoimenpiteitä ja tulee löytää niitä kaikista olennaisimpia asioita, niin lähdetään tunnistamaan täältä semmoisia syy-seuraussuhdeketjuja, puhutaan arvopoluista, jotka yleisemmin johtaa sinne
sinne strategisiin tavoitteisiin. Ja niiden tunnistamisia on toki hyvin erilaisia tapoja, mutta useimmiten lähdetään sellaisista asioista, että mitkä täällä systeemissä on kaikista tärkeimpiä tai merkittävimpiä, voimakkaimpia tavallaan vaikuttimia. Sieltä tuli Petriltä kysymys teoreettisista taustoista ja viitekehyksistä. Mä laitan Petri sulle linkkejä noihin, esimerkiksi noihin Aalto-yliopiston kanssa tehtyihin ja julkaistuihin tieteellisiin artikkeleihin ja noihin. Tästä on paljonkin tietoa taustalla, niin mä kuittaan sulle niitä tuossa webinaarin jälkeen. Arvopolut on tosiaan tämmöisiä tyseräisyyden ketjuja, jotka johtaa tuonne strategisiin tavoitteisiin. Tässä on nyt kaksi esimerkkiä tässä tapauksessa kyseisessä keississä tunnistettuja polkuja, joissa asiakaspysyvyyttä, eli journeyä, on lähdetty kasvattamaan sitä kautta, että kun prosessien digitalisaatioastetta on kasvatettu ja on pystytty lisäämään itsepalvelun määrää, niin se on kasvattanut prosessien tehokkuutta, sitä kautta laatua, asiakaskokemusta ja lisännyt asiakkaiden tyytyväisyyttä ja asiakaspysyvyyttä. Ja sitten taas toi toinen esimerkkipolku tässä, missä uutta liikevaihtoa on lähdetty hakemaan, nimenomaan se käyttöliittymän parantamisen kautta, jolla on pystytty parantamaan asiakkaiden kokemaa laatua ja lisäämään merkittävästi sitä mobiilipalvelun käyttöä, joka on johtanut toki siihen liikevaihdonkin kasvuun. Ja nämä arvopolut on myöskin sitten se tavallaan pohja lähteä tunnistamaan sellaisia mittareita, jotka antaisi meille proaktiivisempaa otetta ikään kuin siihen johtamiseen ja siihen tavoitteisiin ohjaamiseen. Eli nyt jos me tyypillisesti tämmöisessä tapauksessa mitataan, me mitataan journeyä, eli mitataan asiakaspitoa. Useimmiten journey on ihan sellaisenaan niin kuin käytetty mittari. Sitten me mitataan liikevaihtoa ja tyypillisesti toki asiakaskokemusta. Mutta nämä kaikki kolme mittaria on hyvin, hyvin tyypillisiä tämmöisiä lagging-indikaattoreita. Eli ne on sellaisia mittareita, jotka osoittaa tavoitteen täyttymistä. Eli ne käytännössä katsoo peräpeiliin ja kertoo siitä, että miten me on performoitu tai miten me on onnistuttu. Niihin on aika haastava vaikuttaa suoraan, mutta niitä yleensä on nimenomaan helpommin mitattavampia. Mutta se, mitä meidän pitäisi tämän rinnalle tuoda ja tasapainottaa, on tämmöiset leading-indikaattorit. Eli sellaisia mittareita, jotka ennakoi sitä meidän tavoitteen täyttymistä. Eli jotka kertoo meille, että kuinka me ollaan tavallaan tällä hetkellä menossa kohti niitä tavoitteita. Ne on usein asioita, mitä on hankalampi mitata. Mutta ne on niitä, mitä rupeaa löytyyn tuolta arvopolun alkupäästä. Ja tässä on niin hyvä ehkä ajatella tai huomata myös se, että jos tänä päivänä lagging-indikaattorit on nimenomaan tämmöisiä niin perinteisiä kovia mittareita, mutta ehkä voisi ajatella, että tänä päivänä nykymaailmassa mittarit ei kuitenkaan ole enää pelkästään tämmöinen niin kuin raportoinnin ja kontrolloinnin väline, vaan ne on oppimisen ja toiminnan ohjaamisen ja innovoinnin väline. Eli nyt jos ajatellaan näitä arvopolkuja, palataan vielä tähän tuosta leading lagging näkökulmasta, niin se, että meidän leading indikaattorit oli niitä perinteisiä journeyä, asiakaskokemusta ja liikevaihtoa ja tämän tyyppisiä, niin ne leading indikaattorit on tyypillisesti näitä arvopolun alkupään mittareita. Eli se, että sanotaan, että esimerkiksi mitataan amount of self-service, mitataan sitä, että minkälainen määrä meillä on asiointia itsepalvelussa, ja se, että minkä takia sitä, niin tulee juuri siitä, että kun me on tunnistettu ja ymmärretty sen merkitys, että se on asiakkaille keskeistä tai se on jonkun muun näkökulman kannalta keskeistä siinä, että me ollaan menossa ja saavuttamassa meidän tavoitteet.
Eli koska nämä arvopolut olivat niitä kaikista optimaalisimpia reittejä sinne kohti tavoitteita, niin huomioimalla se, että mitä siellä tapahtuu, mitä tapahtuu tavallaan ennen sitä, kun me olemme siellä tavoitteessa, niin se on itse asiassa meille sitä informatiivista, koska se on se, missä meillä on vielä mahdollisuus tehdä toimenpiteitä ja mihin meidän tulisi panostaa ja laittaa resursseja. Eli saada läpinäkyvyyttä siihen koko arvonluonnisysteemiin, ei vaan sinne tavoitteen täyttymiseen. Mulla on tässä vielä tähän liittyen tämmöinen havainnollistava esimerkki siitä, että mitä se arvopolun alkupään mittaaminen esimerkiksi tarkoittaa. Tässä on myös yksi meidän asiakaskeissi, ihan oikean maailman keissi, semmoisesta globaalista yrityksestä, jossa NPS on ollut se toiminta ikään kuin tähän saakka ohjaava voima, tai se on ollut se, mikä on johtoryhmän pöydällä. Mutta siellä oli niin kuin vahvasti herätty tähän, että se NPS:n perusteella on kuitenkin hirveän haastava ohjata, kehittää ja johtaa sitä toimintaa, että se ei kerro tavallaan riittävästi. Ja nyt tässä on tämmöinen yksi arvopolku, heidän tapauksessaan tunnistettu arvopolku, joka lukee siinä Value Path Rivillä. Ja siinä keskeisin strateginen tavoite on ollut lisätä niin kuin globaalissa markkinassa kilpailukykyä. Ja tätä kilpailukykyä tässä yrityksessä mitattiin semmoisella niin kuin strategian toteutumisen mittareilla, jossa tietyiltä, etenkin strategisilta asiakkuuksilta kysyttiin, että kuinka todennäköisesti ne valitsisi tämän yrityksen niiden strategiseksi kumppanuudeksi myös jatkossa. Joo, kiitos Saija, sä kuittasitkin Timolle, että NPS on tosiaan mittaa tätä suositteluhalukkuutta, Net Promoter Score-sanoista tulee toi lyhenne, ja varmaan on, väittäisin, että varmaan kaikki on joskus saanut sen kysymyksen eteensä, että suosittelisitko tätä palvelua tai tätä yritystä ystävillesi ja tuttavillesi, niin se on NPS. Okei, ja nyt tässä arvopolussa oltiin tunnistettu sellainen asia, että tähän kilpailukyvyn toteutumiseen ja tähän strategiseen kumppanuuteen johti erityisesti toki hyvä asiakaskokemus, mutta tässä tapauksessa se asiakkaiden odotusten hallinta, mihin on kaikista keskeisimmin vaikuttanut asiakaskommunikaation laatu sen asiakastoimeksiannon aikana. Ja nyt tässä komppanyrivillä on koko yrityksen tasoinen mittaus tai mittarit. Eli tälle arvopolulle tunnistettiin erilaisia mittareita, joista osa heillä on ollut siis jo käytössä ja ne on vaan niin mapattu tähän ja joitakin uusia mittareita otettiin käyttöön. Nyt ensimmäisenä siellä on toi transparency, jossa on mitattu sitä kommunikaation tavallaan avoimuutta ja rehellisyyttä, joka on johtanut tähän asiakkaan odotusten täyttymiseen, eli sitä taas on sitten mitattu tämmöisellä effectiveness-mittarilla. Ja NPS on ollut kaikissa asiakkuuksissa siellä jo koko ajan, ja sitten lopulta se on tosiaan johtanut tähän strategiseen mittariin. Nyt jos katsotaan komppanyriviä, haasteellisesti hieman selittelemään pointteria, mutta toivottavasti pysytte mukana, niin komppanyriviä, niin silloin kun NPS on ollut 68, Ja tätä edeltäen toi asiakkaan tai asiakaskommunikaation, mä puhun vaikka asiakaskommunikaation laadun mittarista, eli sitten ensimmäisestä, niin se on ollut 83, niin se on tuottanut tänne strategiseen mittaruuteen tämmöisen noin kolmanneksen vastaajista valitsemaan tämän kyseisen yrityksen strategiseksi kumppanuudekseen. Ensisijaisesti siis. Ja sitten tässä on kahta eri tiimiä verrattu nimenomaan tämmöisen niin havainnollistavuuden lisäämiseksi. Eli tuolla keskimmäisellä rivillä on sellaisen asiakastiimin ja asiakastoimeksiannon mittarit, joka on ollut tämmöinen kaikilla mittareilla hyvin, hyvin performoiva asiakastiimi. Eli tämä kyseinen yritys on organisoitunut vahvasti tämmöisiin asiakkuustiimeihin ja sitä kautta toimittamaan asiakkaalle. Niin tämmöisellä hyvin performoimalla tiimillä, jolla NPS on ollut siis lähemmäs 100, eli erittäin, erittäin hyvä, niin päästään siinä strategisessa mittarissa tuommoiseen käytännössä 2/3, eli tuplaamaan toi osuus asiakkaista, jotka valitsevat tämän kyseisen yrityksen strategiseksi kumppanuudeksi. Ja siellä ei oikeastaan yhtään sellaista, jotka heti ilmoittaisivat, että eivät tule valitsemaan tätä
Ja sitten kun verrataan tuommoiseen huonosti performoivaan tiimiin, jonka NPS-arvo esimerkiksi on vaan 10, ja siellä esimerkiksi sitten taas vain noin puolet asiakkaista, tai sanotaan tuo 52-arvo tuossa asiakkaan odotuksiin vastaamisesta on huomattavasti alempi kuin noilla muilla, niin nähdään, että siellä viimeisessä mittarissa, siellä varsinaisessa lagging-indikaattorissa, niin on vain aivan pieni siivu niitä asiakkaita, jotka valitsevat tämän kyseisen yrityksen strategiseksi kumppanuudekseen. Eli nyt tämän esimerkin tavallaan opetus on siinä, että jos me mitataan vain tätä loppupäätä, niin me katsotaan puhtaasti peräpeiliin. Mutta se, että me tunnistetaan ne aiemmat vaiheet, me tunnistetaan se arvopolku ja me tunnistetaan ne syy-seuraussuhteet, jotka johtaa sen meidän tavoitteen täyttymiseen ja mitataan niitä, niin se antaa meille aika paljon proaktiivisemman ja aika paljon enemmän pelivaraa, aika paljon enemmän mahdollisuuksia vaikuttaa ja kehittää toimintaa tarpeeksi aikaisessa vaiheessa. Ja me tiedetään, että se tulee näkymään siellä meidän strategisessa mittarissa. Se, että miten me voitaisiin kerätä vielä dataa tuolta aikaisista vaiheista, niin tavallaan sitä parempaan lopputulokseen päästään, mitä enemmän reaaliaikaista dataa pystytään sieltä asiakasrajapinnasta keräämään. Ja tänä päivänä tuntuu, että me kaikki ja asiakkaat helposti jopa niin kuin hukkuu tällaisiin kyselyihin ja niiden tavallaan inflaatio on aika korkea, että niitä niin kuin enemmänkin ne alkaa ärsyttää. Ja tätä me on nyt mietitty viime aikoina paljon, että miten me päästä siihen tilanteeseen, että me ei tarvisi enää niin paljon kysellä asiakkailta ja me voitaisiin silti tietää, että miten meillä menee ja ennen kaikkea, että mihin me ollaan menossa ja mitä meidän pitäisi tehdä. Ja tässä yhtenä vaihtoehtona on tämmöiset pulssikyselyt. Eli nyt tässä kuvassa on yksi ote arvonluontimallista. Se ei ole nyt tässä niinkään tärkeää, mitä siinä on. Se on tuosta sanoman mallista yksi kuva. Ja se on se arvonluontimallin taso tavallaan. Se ei ole sama asia missään tapauksessa kuin asiakkaan polku tai mikään prosessipolku tai prosessikuvaus. Se, että kun lähdetään miettimään, että mitä tapahtuu käytännössä, mikä on tavallaan se reaalimaailman tilanne, missä tuo arvopolku toteutuu. Eli tunnistetaan niitä asiakaspolun pisteitä, ehkä niitä asiakaskohtaamisia tai ihan yhtä lailla niitä sisäisiä niin kuin prosessivaiheita tai sisäisiä kohtaamisia, sisäisiä tapahtumia, mitkä aidosti ikään kuin realisoi sen arvopolun. Niin silloin me aletaan olla siellä datalähteiden tasolla. Ja nyt tämmöisiä mittareita yrityksillä on varmasti hyvin paljon ja on sellaista operatiivista dataa, tai keillä enemmän, keillä vähemmän, mutta semmoista operatiivista dataa, kuten nyt vaikka esimerkkinä ajatellaan, että me vaikka tunnistaa tiedetään, että asiakaspalvelun jonotusajat tai joku tikettien läpimenoajat tai käsittelyajat vaikka vaikuttaa todella paljon. Näistä meillä yleensä on olemassa jo sitä dataa. Ja sitten meillä on sellaisia tapahtumia kautta pisteitä, joista ei ole kerättävissäkään edes tämmöistä niin kuin laadullista, tai tarkoitan nimenomaan tämmöistä kvantitatiivista määrämuotoista dataa. Niin siellä pisteissä toi pulssikysely on oivallinen työkalu. Ja tässä erityisesti niin, että meidän omalla henkilökunnalla on yleensä hyvin, hyvin paljon ymmärrystä ja osaamista siitä, että mitä siellä asiakasrajapinnassa päivittäin tapahtuu ja miten siellä tavallaan onnistutaan, niin meidän oma henkilökunta pystyy antamaan sitä tietoa sieltä, jolloin me ei myöskään tarvitse vaivata sitä asiakasta niillä loputtomilla kyselyillä koko ajan. Eli ajatellaan nyt vaikka jotain palvelupäällikköä tai terveydenhuollossa jotain kotikäyntejä tekevää terveydenhoitajaa tai myyjää, joka käy tapaamassa asiakkaita tai mitä tahansa, tai sitä koodaria, joka konsulttina vaikka istuu asiakkaan tiloissa, niin hän on siellä asiakkaan niin kuin iholla koko ajan ja pystyy kertomaan käytännössä reaaliaikaisesti tai pystyy antamaan niin kuin päivittäin sitä dataa, että okei, tänään vaikka fiilis asiakkaan kanssa on ollut tämä tai ohjausryhmän jälkeen luottamuksen taso on esimerkiksi nyt jostain syystä laskenut, tai se voi olla niin kuin mitä tahansa tietoa, mitä siellä on asiakasrajapinnassa, joka meidän pitäisi itse asiassa valjastaa ja ruveta käyttämään hyödyksi niin, että se vähentää merkittävästi sitä, että meidän tarvitsisi asiakkailta kysellä, että oletko sä tyytyväinen.
Toki sitä niin kuin on hyvä harkita, että tuskin sitä kannattaa kokonaan poistaa, ainakaan ennen kuin ollaan ihan niin pitkällä, että tiedetään tarkalleen, että mikä on tilanne. Mutta se, että me pystytään vähentämään sitä ja kysyä asiakkailta oikeissa kohdissa ja saamaan silloin sitä arvokasta niin kuin lisätietoa, mutta lisätietoa ja tukea sille, että me voidaan kuitenkin se meidän päivittäinen data pyörittää meidän oman henkilökunnan kautta. Eli tällä tavalla tätä dataa ikään kuin saadaan riittävästi. Aku voi kohta vielä mennä siihen, että mitä se on se riittävästi ja näin, mutta se, että tärkeänä kun tähän kohtaan me mentäessä, niin tärkeää on ollut se, että ymmärtää se, että mistä asiakasarvo muodostuu, mitä siellä on taustalla, että mitä asioita meidän pitäisi mitata. Ja sen jälkeen kerätä sitä dataa riittävästi oikeista kohdista ja tavallaan oikeista asioista, jotta siitä voidaan sitten tehdä läpinäkyvää myöskin siitä arvon syntymistä. Nyt kun on ymmärretty se, miten se tapahtuu, niin tehdä siitä vielä läpinäkyvää kaikille. Tässä on yksi esimerkki tämmöistä dashboardista, jolla sitä on lähdetty tekemään. Eli päätöksenteon kannalta on tosi tärkeää nähdä se kokonaiskuva. Nähdä, mitä eri puolilla tapahtuu ja minne pitäisi kohdistaa toimenpiteitä. Ja toisaalta sitten pitää pystyä seuraamaan toimenpiteiden vaikutuksia myöskin. Eli se, että vältetään sellaista osaoptimointia, vältetään sitä, että tehtäisiin päätöksiä tai ohjattaisiin toimintaa kapeakatseisesti, vaan pyritään katsoa sitä kokonaiskuvaa ja tuomaan, yhdistämään tavallaan niitä tietolähteitä, kasvattamaan sitä kautta ymmärrystä ja näkemään se, että missä meidän pitäisi sanota, mihin pitäisi kohdittaa resursseja tai nähtäisiin myöskin se, että missä me performoidaan hyvin, missä huonosti ja mitä meidän pitäisi tehdä. Ja sitten kun me nähdään se ja ymmärretään, että okei, tämä asia esimerkiksi nyt on hirveän tärkeä meidän asiakaskokemuksen ja liiketoimintahyödyn syntymisen kannalta ja tähän meidän pitäisi panostaa ja me tehdään joku toimenpide, niin sitten meidän pitäisi pystyä ehdottomasti seuraamaan sen toimenpiteiden vaikutuksia myöskin. Sitä aika harva yritys tänä päivänä pystyy tekemään, mutta ja sitä esimerkiksi NPS niin kuin aika ohuesti kertoo, etenkään kun se näkyy hyvin viiveellä, mutta seuraamalla tavallaan ajan yli semmoista trendlinea, tässä tapauksessa näkyy nyt tuossa dashboardin oikeassa yläkulmassa. Eli me on tunnistettu oikeat mittarit ja me lasketaan niistä kokonaisindeksilukua, joka kertoo paljon, paljon enemmän kuin yksi vaikka yksittäinen asiakastyytyväisyys tai NPS tai vaikka edes se liikevaihto, koska siellä se on tavallaan pitää sisällään nämä eri näkökulmat. Me lasketaan sitä kokonaisindeksilukua, joka itse asiassa näkyy siinä oranssilla pohjalla 93,08 tässä esimerkissä. Tämä on edelleenkin se sanoma HSDkin esimerkki, niin seuraamalla sitä myöskin ajan yli ja merkitsemällä ylös tämmöiset tehdyt toimenpiteet, eli se on tässä sitten oikeassa yläkulmassa oleva kuvaaja tässä tapauksessa. Eli esimerkiksi on nähty, että jonkun tietyn päivityksen tekeminen, vaikka applikaatio on ollut hyvin, hyvin tärkeää, ja sitten kun se on tehty se päivitys, niin pystytään myöskin seuraamaan, kirjaamalla se ylös, niin seuraamaan, että mitkä sen vaikutukset on ollut ja miten se on vaikuttanut tähän kokonaiskuvaan. Hyvä. Aku. Joo. Siinä oli paljon asiaa. Tosiaan noilla päästään jo niin kuin hyvin pitkälle, että kun me ollaan tunnistettu jo leading indikaattorit ja tai niin kuin sanot, ennakoivat mittarit, niin sitten ehkä se next step, mihin mä niin kuin olen sitten keskittynyt, on se, että lähdetään tekemään ennakoivaa mallia. Ja siihen me käytetään sitten erinäisiä data-analyysin tai koneoppimisen menetelmiä, mutta siinä tarvitaan erityisesti paljon dataa tai suurimpaan osaan algoritmeista. Eli se on se, mitä joutuu ehkä sitten odottamaan jonkin aikaa, että saadaan sellainen luotettava. Ja pääasiassa se luotettavuus tulee siinä, mitä enemmän on dataa. Tosiaan, kuten tuossa meidän dashboardilla näkyy, että kun kaikki oli jo yhdessä paikkaa noi datat, niin sitten niitä on helpompi lähteä myös niinku tutkimaan niinku data-analyysin näkökulmasta, koska ne on jo niinku yhdessä paikkaa, eikä tarvitse alkaa erikseen kasailemaan. Tosiaan, miten tämä sitten niin kuin, mahdollistaa meitä? Eli me voidaan alkaa esimerkiksi simuloimaan tilanteita ja ennakoimaan muutoksia. Eli mitäs jos tämä mittari pysyy samanlaisena, niin miten se sitten vaikuttaa muualle? Tai jos joku lähtee laskuun, niin millä tavalla se sitten näkyy niissä tärkeissä
lagging-indikaattoreissa tai muissa vastaavissa. Niin, eli jos me on esimerkiksi tunnistettu arvopolku, jossa me tiedetään, että sanotaan nyt vaikka, että se asiakaspalvelun jonotusajat vaikuttaa meidän asiakaskokemukseen näin ja näin, tai se vaikuttaa vaikka meidän NPS-arvon suosittelijoiden määrään näin ja näin paljon, niin me pystyttäisiin lähteä simuloimaan ja tutkimaan sitä, että jos me resursoidaan siten, että me saadaan vaikka asiakaspalvelun jonotusajat tiputettua puolella, niin mitä se tarkoittaa sen meidän NPS-arvon kannalta, tai että mitä hyötyä se tuottaa meille? Joo, tosiaan. Voisin nopeasti käydä läpi vähän, että mitä tähän koneoppimiseen nyt tarvitaan. Eli ekana meidän pitää käydä se data läpi, koska siellä saattaa olla virheitä tai saattaa olla puuttuvia mittauksia, niin meidän pitää vähän niin kuin tulkita sitä, että mitä se voisi tarkoittaa. Ja tällä tavalla myös saadaan sitten niin kuin parempaa ymmärrystä, että mitä se mittari oikeasti mittaa. Tämä on niin kuin hyvin tärkeä ja haastavakin vaihe käydä läpi. Sitten nopeasti vaan, että mitä me sitten tehdään sille datalle, kun me aletaan käyttää koneoppimisalgoritmia, on, että me jaetaan se kahteen eri joukkoon. Jos toinen on tämä harjoitus, millä me koulutetaan se meidän algoritmi, ja sitten testijoukolla sitten varmennetaan se. Eli sitten me saadaan oikeasti ihan prosenttiluku, että kuinka varma tämä meidän malli on, joka sitten on paljon hyödyllisempi kuin että tällaista ei esim. Olisi, että tiedetään kumminkin tasan tarkalleen, että kuinka tarkkaan se pystyy ennustamaan. Tosiaan tässä sitten päästään mielestäni hienoon sananlaskuun, että se ei ikinä tule ole täydellinen. Se on tietyllä tavalla ehkä hyväkin juttu, että tulee vähän sellaista inhimillistä toimintaa siihen mukaankin, että päästään sitten se ihminen tekee kumminkin sitten sen päätöksen, mutta se data voi kertoa meille asioita siitä. Niin, tukee hyvinkin olennaisesti päätöksentekoa, että mitä meidän pitäisi päättää. Kyllä. Ehkä sitten joskus saattaa olla, että tässä tulee siihenkin mukaan, mutta vielä ollaan tässä. No, miten tämä sitten meidän vaikka dashboardilta vähän näyttää, että tuossa on NPS-mittausta, niin me voidaan sitten, kun me ollaan saatu tällainen ennakointi tai koneoppimisalgoritmi tehtyä, niin me voidaan esimerkiksi tehdä trendiviivaa tai sitten mahdollisesti jonkinlaista jakauman näköistä kuvaajaa sinne, että vähän niin kuin tiedetään, että mihin ollaan menossa. Ja muutenkin niin kuin sitten voidaan esimerkiksi simuloida, tosiaan kun aikaisemmin mainitsin, että mitä jos jotain tapahtuu, niin miten se sitten vaikuttaa sinne muualle. Niin, eli me pystyttäisiin tavallaan niin kuin tulevaisuudessa alkaa näkeä, tai eikä välttämättä tulevaisuudessa, mutta sanotaan, että kun meillä on riittävästi dataa, niin me Kyllä. pystyttäisiin alkaa näkeä se, että mihin suuntaan, miten meidän NPS on kehittymässä, eli käytännössä ennustamaan sitä meidän NPSn kehittymistä, tai käytännössä minkä tahansa muun oleellisen, tämä NPS on nyt vain tässä esimerkki, mikä ei oikeastaan alkuunkaan ole meidän lempimittari, mutta hyvin käytetty, vähän käytetty mittari, mutta ennustaa sitä, että miten se käyttäytyy. Eli tietää tavallaan, niin kuin, jos leading-indikaattorit antaa meille jo proaktiivisen otteen siihen asiakaskokemuksen johtamiseen, mutta tämä niin kuin, menisi vielä pidemmälle. Niin, the next step. Mihin suuntaan ollaan menossa. Kyllä, ja tätä ollaan tosiaan kehittämässä. Joo, ja tämä nyt itse asiassa, mistä me nyt puhutaan jälleen, kun tuo pointeri uupuu, niin ei tullut ehkä kuvattua, mutta tuossa dashboardin oikealla keskellä on tuo NPS, jossa siis käytännössä tuo dashboard jo piirtää, se tummempi sininen viiva, niin piirtää sitä NPSn tavallaan nykyhetkeä, että miten se menee, ja nyt tuo katkoviiva kuvaisi sitä, että kun jos asiat menee tavallaan tällaisella tavalla tai että mitä tässä nyt tapahtuu, niin se kuva ennustaisi sitä, että tuohon suuntaan toi se trendilainen, miten meidän NPS kehittyy tällä hetkellä. Yes. Mahtavaa. Ehkä semmoinen yhteenvetoajatus. Me on tässä nyt alkaa aika käydä vähin, eli 45 minuuttia meillä oli luvattu aikaa, ja me on se nyt käytetty, niin mistä me on tänään puhuttu ja mitä tästä, niin kuin, mikä olisi kaikista tärkein key pointti, niin lähtökohta sille, että asiakaskokemusta ja liiketoimintaa voidaan kilpailukykyisesti johtaa myös tulevaisuudessa, on se, että ymmärretään aidosti, mistä meidän tuottama asiakasarvo muodostuu, miten se syntyy, ja yhtä tärkeää on ymmärtää se, että miten se kumuloi meille liiketoimintahyötyä. Ja tässä ensimmäisessä kohdassa on tänä päivänä yrityksillä vielä aika paljon tekemistä.
Ja tähän arvonluontimalli on yksi erittäin hyväksi havaittu menetelmä, koska se luo yrityksen sisäisesti yhteisen ymmärryksen siitä, että miten tämä kaikki tapahtuu. Ja osoittaa tai sen tavallaan sanotaan, että silleen muutosjohtamisen kautta työntekijöille vahvasti sen, mikä on mun oma rooli tässä ja mikä on aidosti tämä kokonaiskuva. Ja kun me ymmärretään tämä, niin seuraava steppi on tunnistaa niitä oikeita mittareita, eli tunnistaa leading-indikaattoreita sinne perinteisten lagging-indikaattoreiden rinnalle ja tuoda sitä tasapainoa tuohon, jolloin siitä koko tavalla arvonluonnin systeemistä tai syntymisestä tulee läpinäkyvää koko organisaatiolle ja vaikka asiakkaidenkin suuntaan. Ja sitten tosiaan se next step on, että käytetään data-analytiikkaa ja tekoälyä, että saadaan tällainen ennakoiva analytiikka siihen, jotta me voidaan sitten oikeaan aikaan käyttää meidän resursseja oikeaan paikkaan. Kyllä, kohdistaa meidän käytettävissä olevat resurssit oikein, kun tiedetään minne ja miksi, ennen kaikkea miksi ne pitää kohdistaa. Ja pystytään myös seuraamaan sitten, että mitä me on saatu sillä aikaiseksi, että me on näin toimittu. Ja siitä mahdollistuu se, että me pystytään aidosti myös oppimaan. Eli oppimaan siitä, että mikä meidän asiakkaille tuottaa arvoa, mikä tuottaa sitä liiketoiminta-arvoa ja kehittämään ja innovoimaan sitä kautta toimintaa aina vaan pidemmälle. Tätä kautta myös varmistamaan se kilpailuetu ja erottautuminen myös tulevaisuudessa. Nyt olisi varmaan aikaa hieman kysymyksille, jos tulee mieleen. Meidän puolesta olisi kiitoksen aika. Jaha, Petriltä. Kuinka pussikysellä saataisiin oman henkilöstön motivaatiotaso, osaaminen, osaamistarpeet ja ehkä ideatkin kiinni siihen hetkeen, jossa kosketukset tapahtuvat? Mä voin tähän kommentoida jo nyt hieman. Mä oon tätä aika samantapaisen ongelman parista pyöritty tässä meidän sisäisissä toiminnoissa yhtä lailla. Ja me on tähän lähdetty tässä kokeilemaan sellaista, se on ollut nyt puolisen vuotta käytössä, semmoinen henkilökunnan pulssikysely. Ehkä niin kuin taustuksena se, että koska tässä nyt paljon puhutaan tuosta, tai Petri sun kysymyksessä tuosta oman henkilökunnan motivaatiotasosta ja osaamistarpeista ja tämmöisestä, niin kuin henkilöstökokemuksen kautta. Me varmasti niin kuin on tuttua kaikille, kuinka läheisessä linkissä henkilöstökokemus ja asiakaskokemus menee. Jopa sanotaan, että ne on niin kuin käytännössä yhtä. Mä en ole siitä samaa mieltä, että ne olisi yhtä, mutta on selvää, että niillä on vaikutusta toisiinsa. Niin tavallaan tuon henkilökunnan motivaatiotason selvittämistä ikään kuin oikeissa pisteissä ja sitä niin kuin henkilöstökokemuksen kehittämistä ja sitä kautta parempaa asiakaskokemusta, niin me on pulssattu sitä nyt kahdella tavalla. Toinen on sellainen, että me lähetetään kerran kuukaudessa ihan systemaattisesti. Tässä vaiheessa on ollut tässä pilottivaiheessa kuukausitasoinen tekstari kaikille meidän työntekijöille, jossa sitten juurikin tavallaan oikeanlaisilla kysymyksillä, itse asiassa just näitä asioita, mitä tuossa kuvaat, motivaatiotasoa ja osaamista, ja sitten siinä on vähän tuommoista työkuorman tasoa ja riittävyyttä, niin kuin tämmöisen saatavan tuen, miten se on englanniksi, niin mitä mä käännän suomeksi, eli se, että saatko tukea riittävästi esimerkiksi esimieheltä tai työkaverilta tai coachilta tai näin, niin tämän tyyppisillä asioilla selvitetty sitä aina niin kuin joka kuukausi. Ja tässä ne, että miksi näitä asioita tai miksi juuri noita asioita me on kysytty, niin se kumpuaa sieltä, ei siksi, että ne pelkästään olisi niin kuin keksitty ne, vaan ne kumpuaa sieltä arvonluontimallista. Eli kun on tunnistettu, että noilla tietyillä asioilla ja muutamalla muulla, mitä siinä on, niin on niin kuin kaikista keskeisin vaikutus meidän yrityksessä siihen työntekijän kokemukseen ja siihen, että me on ymmärretty se tai tiedetään, että miten se synnyttää meidän työntekijöitä, josta lisää motivaatiota, lisää itse asiassa ihan suorituskykyä ja mitkä on niiden niin kuin merkitykset, niin niitä. Ja tuosta pulssikyselystä vielä, niin sitten tähän niin kuin rinnalle sitten semmoista ikään kuin päivätason pulssaamista siten, että
Et kun meillä esimerkiksi on paljon sellaisia konsultteja, jotka on tuolla asiakasrajapinnassa ihan päivittäin, tai jopa istuu ihan satapinnaisesti asiakkaan tiloissa, niin tosiaan heillä on ihan valtava määrä insightia siitä, että miten siellä menee ja minkälaiset asiat siellä on pinnalla. Niin sitten meillä on siihen tämmöinen digitaalinen pulssityökalu, minkä kautta on tavallaan hyvin, hyvin helpoksi tehty se pulssin antaminen. Ja sitä kautta me saadaan käytännössä reaaliaikaista dataa, tai me saadaan nimenomaan riittävästi ja tasaisesti sitä dataa koko ajan, että me pystytään näkemään se meidän niin kuin reaaliaikainen tilanne myöskin koko ajan. Eli erityyppisistä asiakastilanteista päivittäin saadaan. Jotakin niistä jotakin arvoa muutetaan ja sitten se oikeasti muuttuu todellisuudessa, niin onko se ennakoitu malli vastannut sitä, mitä on todellisuudessa tapahtunut sitten myöhemmin? Että onko se Mä voin aloittaa ja Aku voi täydentää, mutta siis koska lähtökohta on ollut se arvolointimalli, joka on tavallaan hyvinkin niin kuin systemaattisesti tehty ja sitä kautta tunnistettu, mä sanon nyt oikeat, toki niitä aina voi niin kuin parantaa ja validoida, mutta sanotaan, että paras arvaus niistä oikeista korrelaatioista niiden asioiden välillä, niin kuin se on ollut lähtökohtana sille tavallaan mallin rakentamiselle, niin siellä on niin kuin valmiiksi jo ikään kuin oikeat asiat. Ja toki se vaatii sitten hienosäätöä. Joo, tosiaan, että se, kun enimmäkseen se kertoo sen suunnan sitten, että mihin päin, että se ei niin kuin kovin tarkasti pysty jotain sahalaitaa kuvaamaan tietenkään. Siellä on sen verran paljon häiriötä sun muuta pienempää vaikutusta, mitä me ei sitten olla huomioitu siinä. Niin, mutta että sitten tavallaan sitä pystytään kyllä tarkentamaan koko kyllä, ajan, että se on niin kuin semmoinen tärkeä asia. Pitääkin mielessä koko ajan semmoinen oppiminen, että toi malli tavallaan on myöskin oppiva. Sitten kun tilanne muuttuu, toimintaympäristö muuttuu tai me huomataan, että hei, ton asian vaikutus onkin nykyään suurempi tai muuta, niin tavallaan opettaa sitä malliakin koko kyllä, ajan. Kyllä, sitten päivitetään se aina sitten uusimman datan perusteella. Joo, tulisiko vielä muita kysymyksiä mieleen? Jos ei mitään tuu, niin siinä tapauksessa meidän puolesta suuri kiitos. Kiitos osallistujille. Toivottavasti syntyi jotain ajatuksia tai oivalluksia tämän pohjalta. Ja hyvin mielellämme vastataan vielä jälkikäteenkin kysymyksiin tai saapi olla yhteydessä. Ja tuossa nyt sitten ainakin muutamalle henkilölle materiaalia lisää luvattiinkin lähettää. Että ei meillä muuta kuin aivan mahtavaa loppupäivää ja loppuviikkoa. Hyvää syksyä kaikille. Hyvää syksyä.